Alright, on heinäkuun loppu 2023 ja tota, 3 viikkoa sitten heinäkuun alussa mä oon tullut uskoon ja mä oon ollut 15 vuotta New Ageissa. Mä aloin 12-vuotiaana manifestoimaan, kun mä sain The Secret-kirjan. Ja siinä oli paljon hyvää, niin kuin kiitollisuuden voimaa ja sellaista, mikä toi positiivisuutta myös elämään. Ja koko mun elämän mä oon ollut New Ageissa. Mä oon käynyt pari kertaa näkijöillä. Mä harrastanut joogaa. Mulla on ollut kristalleja, itsensä keittäjä kirjoja. Meditoinut tosi paljon. Viimeisimpinä vuosina alkoi kiinnostaa mennä vähän lähemmäs niin kuin tantraa ja myös kaikki tämmöiset goddessat, jumalatar, naisen voima. Naisen voimauttaminen on kanssa ollut niin kuin tosi mua kutsunut. Ja, tulee mieleen vaikka Pussy by Mama Gina, se kirja Pussy a Reclamation, missä niin kuin puhutaan tosi paljon niin kuin patriarkaatti tuhannut naisen seksuaalisuutta ja kuinka sä voit sen niin kuin kultivoida takaisin sen kaiken energian ja näin. Ja kuinka sä oot magneettinen ja sensuellinainen ja näin. Ja sitähän palautettakin mä oon saanut paljon siihen liittyen. Mulla on täällä muistiinpanot, miten mä lähden tätä sitten enemmänkin jakamaan. Mulla on ollut siis uskovaisia ystäviä pari, ja joiden kanssa mä oon niinku teiniä ja ton parinkympin, mä oon nyt 27, niin aina triggeröitynyt kuitenkin silleen, triggeröitynyt semmoista universumi versus Jumala keskusteluista. Ja no sit ihan vaan sellainenkin, että 2022 keväällä Instassa tuli sellainen boomi, että monet kääntyi New Ageista uskoon, kristiuskoon, ja sekin oli mulla, mä muistan, mä olin vaan silleen, että nyt on ollut nämä koronahommat ja kaikki, että ihmiset vaan tarvii jonkun mihin tukeutua, että ei ne jaksa tehdä sisäistyötä, että ne ei ottaisi omassa voimassa, että kun tämä oma voima on tämä New Agein juttu muutenkin, niin toi oli se tarina, mitä mä ajattelin, että se on noin, että ne ei vaan jaksa tehdä sitä sisäistyötä, että sen takia nämä ihmiset kääntyy uskoon. Sen takia mun jotkut tutut kääntyy uskoon ja näin. Ja no sit elämä jatkuu, mutta viime kesänä mä olin töissä vaatekaupassa ja mä olin yksin siellä. Tää on heinäkuun 2022. Ja nainen kävelee sinne vaatekauppaan ja sovittaa yhtä takkia ja sitten siinä takissa on semmoinen niinku kasvi siellä takana, semmoinen joku kukka. Ja sitten se on se, ei kai tää on niinku kannabiskasvi. Sitten mä sanoin, no ei oo, ei. Se on silleen, että no onko tämä joku New Age-kasvi? Sitten mä oon ihan silleen, wow, niinku, kyllähän se tuli sillä vähän silleen niinku voimakkaalla energialla, niin se niinku kysymys. Ja silleen mä oon silleen, että ei, toi on vaan joku kasvi, tämmöinen kukka. Se on okei, joo, mä en mitään New Agea halua. Sitten mä sanoin, okei. Se on se, että mä näen sun silmissä, että sä oot henkinen ihminen. Tämä nainen sanoi mulle samalla, kun se sovittaa niitä takkeja tälleen. Ja mä sanoin, että joo, kyllä mä sanoisin, että mä oon. Ja sitten se katsoo vielä syvemmälle mun silmiin ja on silleen, että mä myös näen, että sulla on surua tällä hetkellä sun silmissä. Ja mulla oli itse silloin just niin kuin tosi surullinen päivä ollut ja surua oli ollut pinnassa. Mä olisin, että no toi on kyllä totta, että aistit oikein. Ja sitten se nainen jatkaa ja on silleen, että joo, että
rukoilen varsinkin nuorten puolesta ja mä niin kuin autan jossain nuoria ja kertomaan tarinansa ja sitten se kysyy multa, että saanko mä rukoilla sun puolesta. Ja mä oon se, että joo, saat rukoilla. Ja sitten me laitettiin meidän kädet niin kuin silleen, että mä olin näin siinä kassatiskillä ja se laittoi ne mun päälle tälleen ne kädet. Me ollaan tosi silleen lähekkäin ja se lähtee rukoilemaan ja kun se rukous loppuu ja me avataan silmät, meillä kummallakin vuotaa vaan kyyneleet. Ja siinä mä olin vähän silleen, että olipas ihmeellinen hetki ja vähän sellainen, että mitä tämä on. Ja tuli semmoinen olo, niin kuin, että Jumala olisi läsnä. Ja sitten mä sanoinkin sitä, että mulla tuli sanoa, että Jumala on läsnä. Sitten se nainen oli vaan se, että joo, mutta onko se Jeesus Kristus, joka on läsnä? Sitten mä sanoin, että no eikö nämä ole sama asia? Että universumi, Jumala, niin kuin, eikö tästä sama? Kaikki ne kirjat, mitä mä oon lukenut, niin puhuu, että se on se sama. Ja sit se lähtee ja tää vaan jää mun mieleen, mutta sitten mä jatkan elämää, mulla on life coaching koulu, mulla on kaikenlaista siinä meneillään ja mä jatkan niin sanotusti mun tätä perus New Age elämää, käyn joogas, katon mun astrologista karttaa, meditoin paljon, teen mun sisäistä työtä, mikä kylläkin on myös, en mä sen niin kuin sitä vastaa. Mä oon niin kuin sisäisen lapsen hiilausta vastaan, mä oon niin kuin hermoston reguloimista vastaan. Niin kuin mun mielestä nämä on kaikki tärkeitä asioita, käsitellä asioita, puhua, niin kuin tehdä sitä sisäistä työtä, niin en mä sitä vastaankaan, mutta sitten se nuanssi, minne suuntaan sitä lähtee, ketä siellä palvelee, on tullut mulle nyt mun tietoon, mun tietoisuuteen. No marraskuussa mä näen Instassa yksi mun niin kuin tuttu kaveri teki se itku sen Instastory, missä sanoi, että se on tullut uskoon. Ja mä muistan, että mä niin kuin todistin sen elämää aikaisemmin, että sillä oli aika silleen, niin kuin henkisesti vaan niin kuin rankkaa ja raskasta. Ja mä olin se, että voi hitsi, että mikäköhän hän teki auttaisi. Tai silleen, niin sit, kun mä näin, että se oli tullut uskoon, niin mä olin vähän silleen, onpa outoa. Ja mä taisin vastata sille jollain sydämellä sille ihmiselle, mutta sitten mä en itse kuitenkaan ollut silleen, mua kiinnostaa tai jotain, vaan mä olin vaan silleen, että no good for her, tai silleen. Enkä ollut missään yhteydessä, et en kokenut niinku myöskään semmoista, että laitanpa tuolla viestiä tai mitään, vaan enemmänkin silleen, että no jos se on uskos, niin en laita viestiä tai tälleen. No sit mä oon kuunnellut ihan vaan tälleen omassa itsekkäässä sen silleen mielessäni R.C. Blakes pastori, jolla on tämmöistä niinku Queen, nainen, tiedä oma arvontuntosi, semmoista You're a Queen niinku YouTube-videoita. Ja se usein sitatoi niinku, Raamatustakin kaikkea. Ja se puhuu silleen, niinku, kun isä puhuisi tyttärelleen. Ja jos tällä itse, kun on kasvanut ilman isää, niin se on tosi puolensa vetävä. Se R.C. Blakesin matsku. Ja sitä mä oon niinku, pitkään niinku, kuunnellut, kun se tuli vastaan Instassa. Ja sekin on, nyt mä näen, istuttanut siementä, ja mä oon kuunnellut jo niinku Raamatun sanomaa pastorin puhetta. Sitten mä kohtasin tässä talvella ihmisiä, jotka heitti mulle niinku kristinuskoon liittyviä juttuja. Ja mä oon muutenkin aina välillä silloin täällä on tullut ihmisiä mun niinku tähän, no jos käytän New Age-termiä, energiakenttään, tähän niinku mun ympärille jotenkin mä oon kohdannut ihmisiä, jotka on haastanut tätä mun niin kuin New Age-uskomusta ja esittänyt kysymyksiä ja ollut silleen, mitä sä voit tietää, että toi on se totuus. Ja mä oon niin parhaani mukaan vastannut, vedonnut johonkin. Esim. Mulle se Conversations with God, Neil Donald Walshin kirja oli tosi semmoinen, mihin mä usein vetosin. Mutta sitten musta tuntuu, että sekin vähän siementä idätti silleen, että miksi mua haastaa ja miten mä vastaan näihin kysymyksiin ja miksi tämä otti puheeksi tuon ja kristiuskon ja raamatun. Ja mä tein jonkun vaalikonetestinkin, kun oli vaalit tuossa ja mulle tuli kristillisdemokraatit ja mun mielestä sekin oli semmoinen
Hä? Tai silleen, ja jotenkin on törmännyt paljon somessakin nyt siihen, kun on paljon, no on aika paljon tätä red pill-meininkiä tälleen, kuinka ne puhuu niin kuin traditionaalisten naisten puolesta ja jotenkin, että feminismi on mennyt liian pitkälle ja sitten mä oon kuunnellut niitä välillä silleen, että tuossa on kyllä pointtia myös ja kun katsoo tätä maailman välillä, niin on niin hämmentynyt silleen, mä oon oikeasti ollut tosi hämmentynyt kaikesta niin kuin transsukupuolisuudesta ja no silleen, mitä täällä on meneillään, että välillä vaan herää sellainen kysymys, että kenen agendaa tämä on ja miksi täällä promotetaan tällaista ja mitä nämä on ja just niin kuin feminismi mun mielestä on mennyt liian pitkälle ja siitäkin on herännyt kysymyksiä, vaan että miksi tämä on tällaista ja miksi niin kuin semmoista kiinnostaa just maskuliini energiat niin paljon, että on vaan tutkinut, että miksi nämä on näin ja miksi täällä on niin maskuliinisia naisia ja feminiinisiä miehiä täällä maailmassa. Miksi tämä on tälleen ja miksi kaikki on vähän tälleen oudosti. Mä oon hirveästi kysynyt tuommoisia kysymyksiä ja sitten tuntuu, että aina jotenkin se meni sitten takaisin kristinuskoon, missä asiat olisi silleen, mikä mulle resonoi ja käy niin kuin järkeen silleen, että no mies on mies ja nainen on nainen ja asia on näin. Ja silleen sitten no sitten keväällä tämä koko vuosi on ollut semmoista ihmessiemenen idätystä, niin kuin semmoista herättelyä mulle tähän. Riplas mut pysäyttää mies, pappi, pastori ja hän pyytää rukoilla mun puolesta, mutta tämä oli vähän erilainen, koska hän halusi, että mä toistan perässä sen rukouksen. Se ei jotenkin koskenut muhun tai mitään, se vaan halusi, että me niin kuin ollaan yhdessä. Ja se katsoi mua myös silmiin koko ajan ja mä toistin sen perässä sen rukouksen. Ja sitten kun se oli ohi, niin mä tajusin, että se oli sellainen niin kuin pelastusrukous tai joku tämmöinen. Ja sitten se antoi mulle just lappusen ja mä heitin tietenkin sen lappusen sen niin kuin, tuu tähän Vantaan seurakuntaan tämmöisen, niin mä heitin sen sitten menee. Menin siitä ruohikseen töihin ihan silleen, että on se kumma, että näitä nyt tulee mun puolesta rukoilemaan näitä, mitä tää on. No sit mä myös kävin keväällä mummon hautajaisissa ja tuun Jyväskylästä Helsinkiin ja sillä junamatkalla mun vieressä istuu tämmöinen mies, joka on seurakunnalle töissä. Teki jotain viihde, jotain tällaista työtä ja niin kuin matkusteli, että vähän niin kuin lähetystyö radiomielessä. Ja me mennään ihan syvän päätyyn siinä 3 tunnin aikana ja mä kerron sille mun psykoosista ja masennuksesta ja mun henkisestä heräämisestä ja mun aatteista ja kaikkea. Sitten se kuuntelee ja meillä on tosi hyvä keskustelu, se kertoo sen jotain juttuja ja näin. Ja sitten on se, että se on jännä, ettei kristiusko ole tullut sun polulla vielä, että vaikka sä näet maailman noin ja sä oot noin syvällinen henkinen nainen on tälleen, ja mä vaan silleen, joo. Ja sitten mä olin jotenkin, se oli niin jännä tilanne, että mä olin silleen, no kyllä mulla on vähän sellainen olo, että mua on nyt johdatettu tähän sun viereen tai tähän keskusteluun. Sitten se vaan hiljaa silleen nyökkää vaan näin. Ei se yhtään tuputa mulle sitä uskoa eikä tuomitse mua siitä, että mä oon niin New Age-läinen tai en ole uskossa. Se oli jotenkin tosi kaunis. Ja just se, kun me ei ole hirveästi kohdannut niin vanhoja miehiä, jotka on puhtaita ja semmoisia ei jotenkin operoi semmoisesta epämiellyttävästä energiasta, niin se oli mulle jotenkin tosi ihana junamatka ja sen miehen olemus niin kuin puhutteli mua, se kehollistuma, se embodiment, niin se niin kuin kyllä puhutteli mua. Ja sekin on semmoinen siemen tuolla itämässä. No sit alkukesästä mulla on vaan tosi vahva intuitio, että jää somelomalle ja niin kuin hiljennyt ja käynyt sisäänpäin. Että sä oot nyt tämmöisessä elämänvaiheessa, että sä tarvit sisäänpäin kääntymistä. Ja no niin mä teen. Ja mulla on välillä semmosia, niin kuin, joo, mitä se sisäänpäin kääntyminenkin on, niin semmoisia yksinäisiä hetkiä. Tai semmoisia hetkiä vaan, että on niin hiljaa ja yksin.
Ja sitten ei mene sinne someen, ei mene kellekään tekstaa tai juttelee tai ei tee mitään, vaan on vaan. Ja se on tullut jotenkin mulle tuolta life coaching maailmasta ja itsensä kehittämisestä, että mä oon niin kuin halunnut tehdä semmoista. Mun mielestä se vahvistaa just intuitiota näin. Little did I know, se vahvistaa yhteyttä kuulla Jumalaa. Ja nyt mä niin kuin ymmärrän, että Jumalahan on tietysti ohjannut mua niin kuin tosi paljon tommosia God isolates you for a reason, niin kuin, jos menee tonne someen katsoa niin kuin kristillistä matskua, niin mä koen sen näin. Ja, mulla on jonkun muunkin ihmisen kanssa kristiuskosta keskustelua, että kuinka rukous tuo rauhaa. Ja mäkin olen sellainen, no joo, kyllä mä niin kuin allekirjoitan ton. Ja, sitten yksi mun lähimmäinen kertoi just, että se aistii niin kuin huoneessaan tummia varjoja, henkiä. Ja et ei mennä saa unta. Ja sitten tämän ihmisen uskovainen ystävä antoi sille puisen ristin. Ja kun se on tehnyt paljon meditaatioita, sai ne kristallit siellä sängyn vieressä näin, niin se ei tuonut sitä rauhaa. Mutta sitten kun se laittoi puisen ristin tähän, niin tuli aina rauha, että pystyi nukkumaan. Ja mä sanoin, että miksi se ametisti ei auta, kun ametisti on tämmöinen niin suojakivi. Tai miksi se ihana kiitollisuus, apua nukahtamiseen, meditaatio ei sitä auta, niin, tai näin suojelen niiltä hengiltä, mitä aistii, niin sekin oli minulla sellainen kysymysmerkki, että miksi se risti auttaa? No ei siinä mitään, sekin on vaan ollut tuolla. Mulla on ollut niin monta siementä itämässä täällä back in my head, alitajunnassa. No sit mä oon tässä ollut myös silleen sinkkunaisena etsimässä miestä ja ollut silleen, no aina just itsensä kehittäminen, life coach maailma, katso sisäänpäin, tee sisäistä työtä. Ja sitten mun yksi opettaja oli linkannut semmoisen father wound, niin kuin daddy issue, isähaava video alle, semmoisen pastorin puheen, niin kuin father wound, isähaava. Ja mä oon ollut se, että okei, no mullahan on näitä, että on kasvanut ilman isää, niin sitten miehiin niin kuin yhteyden saaminen ja luottaminen ja all the things, niin on vaikeaa. Niin mä menin sitten katsoa tämän pastorin puheen. Ja sitten se puhuu, se pastori, siinä, että kuinka isäongelmat heijastuu sit, taivaan isäongelmaksi. Eli se epäluotto siihen maskuliinisuuteen ja se niin kuin feminismi ja se, että ei niin kuin, saa yhteyttä miehiin ja näin. Luota maskuliiniin, niin se on se syy, miksi ei luota Jumalaan tai ole kutsua edes saada yhteyttä Jumalaan, vaan sitten lähtee tosi niin kuin feministipolulle ja näin. Ja New Ageissa se feministipolku voi myös, mitä mä itse nyt koen, niin on tämä goddess-polku, että niin kuin, mä oon niin se viettelijätär ja mä oon niin kaikkea tätä. Niin kuin. Ja sitten se voi viedä tilan pois, ettei edes huomaa niin kuin, kunnioittaa miestä, anna miehen ottaa ohi. Vaikka sitä haluaisi tuolla, mutta sitten se on niin kuin, ei niin helppoa, koska ne kaikki opetukset on sitä, että saat se kädes ja sun kohtu ja sun tää ja saat niin kaikkea sitä. Niin se saat se voimakas. Niin kuin, mikä on totta, kyllä me naiset ollaan, mutta sitten mitä ehkä kristiusko näyttää, ne on eri. Ja sitten tähän voisi niin helposti heittää sitä patriarkaation toksista kommenttia. Ja feminismi on tuonut niin paljon hyvää. Ja joo, siis kyllä. Mutta mä jatkan tätä. Ja tavallaan mä nyt vaan jaan mun oman tarinan ja ymmärryksen. Ja mä oon ollut 15 vuotta siellä New Ageissa. Mä oon ollut kaikissa tuolla. Mulla on ollut miljoona postausta sun muuta. Niin, mihin mä olin jäämässä? Siitä niin mä katsoin sen Father Wound-videon. Ja sitten mä olin se, että ei ihme, että mä en ole luottanut Jumalaan tai mä edes kutsunut niin kuin kristiusko, koska mulla on daddy issues. Ja sieltä lähti semmoisia niin kuin oivalluksia enemmän.
Sitten mulla on yhden mun life coach-kaverin kanssa tässä vaan puhelu, ja tämä kyseinen nainen on just ihanassa parisuhteessa tälleen, se vaan silleen, että niin, joo, R.C. Blake, se pastori, sekin kuunteli sitä, ja se on vaan se, että ihana, kun se puhuu niin kuin, tälleen jotenkin tosi niin kuin, jalat maassa tyylisesti selittää, miten naiset vois niin kuin, tietää oma arvonsa, kun se on niin erilaisia se R.C. Blakesin matsku kuin jotkut New Age-matkus, ja se R.C. Blake se on tosiaan kristinuskossa pastori. Check him out, jos on sinkkunainen tai nainen. Miehetkin on kuulemma saanut siltä niin kuin, kaikkea. Et se on ihana setti siellä sen YouTubessa. No anyway, se on silleen, että niin Sofia, sä oot sinkku, sä haluaisit miehen, joo. Mikä se on sun suhde Jumalaan? Et monethan henkiset opetukset Sofia sanoo siitä, ja mä itse sanoisin sulle tälleen niin kuin life coach-ystävän niin kuin neuvona, että anna sun suhteen Jumalaan kehittyä, niin sit sä opit niin kuin, luottaa siihen. Miten sä alat luottaa Jumalaan, sä alat luottaa siihen maskuliiniin, ja sit niin kuin se tulee se mies sun elämään, niin sit mä olin ihan se, makes sense, käy järkeä näin, ja se, että onko se muuten lukenut Raamattua? Mä se en, ja mä muistin, että mulla on annettu yhdessä hetkessä mun elämässä Raamattu pari vuotta sitten, ja sitten mä kaivoin sen Raamatun, se on tämmöinen pieni uusi testamentti, tämmöinen englanninkielinen. Ja sitten mä aloin sitä vähän niin kuin jotain, availi aina sieltä sun täältä. Ja, joo, no, sitten, tästä on nyt tästä on nyt joku reilu 2 kuukautta tai 2 kuukautta tai reilu kuukausi. Aika on ollut vähän jännä, kun on kesä ja näin, mutta mä näen unen, missä mä oon semmoisessa ringissä. Ja se näytti siltä, kun näistä ihmisistä olisi imetty sielut pois. Ja että siinä tilalla on niin kuin vaan semmoisia varjoja, semmoisia synkkiä varjoja. Ja kaikki on niin kuin semmoista synkkää. Ja ihmiset hokee siellä jotain mantraa. Ja mä sanon siinä unessa, että Jeesuksen Kristuksen nimessä pyydän turvaa ja pelastusta. Mä hoen tätä koko ajan. Jeesuksen Kristuksen nimessä mä pyydän turvaa ja pelastusta. Mä herään tästä unesta. Mä oon mikä tää oli, että miksi mä puhun Jeesuksessa mun unessa? Mä en ole kristitty ja näin. Ja sitten sekin oli vähän se, mä näen itse tällaisen unen. Mitä tää on? Niin kuin heräsi kysymysmerkki. Ja sitten se uni sai mut semmoiseen tilaan, että mä aloin mä halusin mennä sitten katsoa tämmöisiä From New Age to Jesus todistuksia. Ja sitten tuli vastaan semmoisen life coach tytön, joka on vaan 2 vuotta vanhempi, semmoisen Jessica Torresin todistus. Ja se oli ollut niin tässä kanssa, se oli niin tuolla tehnyt tantraa ja niin opiskellut femininen masculine ja niin tehnyt tätä ja ollut semmoinen life coach ja niin ajatellut, että se on oikealla polulla, kunnes se löysi Jeesuksen, niin tuli uskoon ja se on tunnin mittainen se on todistus. Ja mä katsoin sen, mä olin vaan silleen, tää on totuus. Jeesus on totuus. Ja sitten mä mietin sitä, että miksi mä oon niin kuin eri paikoissa, eri tilanteissa triggeröin aina uskovaiset. Ja sekin mä oon aina, niin kuin, sekin oli yksi syy. Mulla on nyt monta syytä, mitkä lähti mua niin tutkii kristiuskoa ja katsoa noita todistuksia ja avaa se Raamattu ja katsoa kaikki niin semmoisia YouTube-videoita, missä puhutaan niin kuin, vaikka vallitsevasta maailmantilanteesta, kuinka se liittyy Raamatun niihin end times, niin kuin näin. Ja mua niin kuin kiinnosti tosi paljon mennä lukemaan noista ja kuuntelemaan videoita, kun taas mä kadotin sen mun. Kun tuli kaikki tämmöisiä, niin kuin, tuli se uni ja mua just triggeröi kristinusko. Ja sitten mä just mietin, miksi mua triggeröi mun tietyt kaverit. Sitten ihan jopa keskustassa, jos on se
kristityt pitää niiden semmoista raamattukouluständiä, niin mua on sekin triggeröinyt. Mä oon silleen, että mun pitää aina katsoa, että mikä mua triggeröi. Taaskin niin kuin tämä life coach polku ja tälle itsensä kehittäminen. Mene aina katsomaan ja tutkimaan sitä, mikä sua triggeröi. Että siellä on sulla joku niin kuin vihje sun alitajunnasta ja mitä sun pitää työstää ja näin. Niin sekin oli yksi juttu, että mä olisin, no mä menen nyt katsoa näin, kun mua triggeröi. Onko täällä jotain, mitä mun pitää oppia, tietää itsestäni jotain tai kyseenalaistaa mun totuutta. No sitten alkaa nyt loppuun. Mä vielä tässä kesäaikana, ennen kuin tulin uskoon, niin mä heräsin aamuisin silleen, että mä kuulen sanan eternal life. Jos mä menin aina googlaan, että onko tämä joku biisi, mitä mä vaan tiedän. Onko tämä joku biisi, minkä mä olen kuullut. Ja mä koitin aina googlata ja mä en löydä mitään. Ja no, ihan kaikkinen elämä on asia kristinuskossa. Ja sitten ehkä sanon tähän loppuun, että kaikki nämä eri kohtaamiset, mitä mulla on ollut näiden ihmisten kanssa, ja kun monet meistä New Ageissa olevissa ihmisistä, me ollaan erityisherkkiä, me ollaan tosi herkkiä energioille, niin me ollaan herkkiä myös pyhän hengen niin kuin aistimiselle ja pyhyyden tuntemiselle, semmoisen puhtauden tuntemiselle ihmisestä. Siis kaikkihan meidän, niin kuin joka sortti, vaikka ihminen pyrkisi kuinka olla integriteetissä ja tekee sisäistä työtä ja olla mitä tahansa, niin we are all sinners ja niin kuin, tekopyhyydenkin voi niin aistia kaikista. Ja sitten välillä, kun jonkun integriteetti on kuitenkin astetta enemmän läsnä ja semmoinen puhtaus, niin kyllä se puhuttelee. Ja tietyt kohtaamisten tietynlaisten kristinuskon harjoitteen kanssa, niin on ne mua puhutellut sillä aikaa, kun mä olen New Ageissa. Ja mä en ole vaan halunnut myöntää sitä. Tai silleen, että jossain määrin mä oon, että hei, täällä oli ihana energia, tai mulla tuli semmoinen rauha. Ja kyllä mä oon sitten niinku ilmaissut sitä. Ja niin ehkä jos sä nyt päädyit katsoa tän ja sä oot New Ages, niin jos sä meet kuuntelee jonkun laulun tai meet katsoo jotain, käyt jossain kirkossa tai teet jotain, niin tarkkaile sitä energiaa, koska mä olin just viime sunnuntain seurakunnassa ja siellä mä tutustuin yhteen niin kuin ihmiseen ja se sanoi, että mulla on niin paljon kavereita kanssa, jotka on käynyt New Ageissa uskoa ja New Age-läisillä on tosi paljon sitä, että ne on erityisherkkiä energioille, niin sitten niille on tosi voimakasta tuntea se pyhä henki. Ja mulla on nyt 2 seurakunta, niin kun on käynyt kirkossa, niin sit kun on aistunut sen pyhän hengen, niin mulla on tullut vaan niin kova niin itkukin, koska ja se on niin koskettunut ja lävistä, kun on tosiaan erityisherkkä ja herkkä energioille, niin musta tuntuu, että sekin on semmoinen, vaikka olisi tosi skeptinen tätä kohtaa ja triggeröitynyt ja skeptinen näitä todistuksia kohtaan, niin itse tälleen just uskoon tulleena, niin, niin kuin jos olet utelias, niin käy tsekkaa sitä niitä mestoja tai niin kuin miltä se pyhä henki tuntuu, koska se tuntuu eriltä kuin, no vaikka itse olen ollut just natural high healingissa ja meditoinut niin paljon ja ohjannut meditointeja ja tehnyt kaikkea, niin pyhä henki tuntuu erilaiselta. Se tuntuu erilaiselta. Joo, mä jätän tän tähän. Kiitos kun katsoit. Ja joo, kaikkea hyvää.